Niin, sarjassamme Suomen presidentit olemme edenneet 7. presidenttiin Juho Kusti Paasikiveen, alkuperäisenä nimeltään Johan Gustav Helsteen, vuonna 1887 sitten suomalaisti nimensä. Hän syntyi Hämeenläänin Koskella marraskuussa 1870 ja kuoli sitten Helsingissä joulukuussa 1956. Suomen 12 presidentistä Paasikivi on eniten tullut tunnetuksi koleerisena, kiukkuisena, ärjyvänä presidenttinä, vaikka hän sitten toisaalta oli huumorintajuinenkin. Ja hän sitten ehkä Suomen presidenteistä eniten on tutkinut historiaa ja nimenomaan pyrkinyt siitä löytämään näitä lainalaisuuksia, tai ainakin Suomen presidenteistä hän on ollut historiaan perehtyneimpiä. Ja hän oli selvästi suuntautunut ulkopolitiikkaan, mutta sitten tämän pankkiuransa perusteella myöskin talouspolitiikkaan. Suomen tähän astista presidenteistä hän oli selvästi kielitaitoisimpia, koska hän osasi äidinkielensä suomen lisäksi vaihtelevassa määrin ruotsia, saksaa, ranskaa, venäjää ja latinaa. Ja varakkaana miehenä hänellä oli sitten riittävästi varaa tilata useita ulkomaisia sanomalehtiä. Kielitaitoisena hän sitten pystyi seuraamaan ja vertailemaan niiden uutisia ja sisältöä, mihin on sitten viittauksia hänen vuosina 1944-56 tekemissään päiväkirjamerkinnöissä, jotka sitten 1980-luvulla julkaistiin kaksiosaisena niteenä, eli laitoksena. Ja päiväkirjamerkinnöistä on huomattava se, tämän lainaus on nyt sitten tuon presidentti Koiviston presidenttikausien ensimmäistä muistelmateoksesta 2 kautta muistikuvia ja merkintöjä, että Paasikivi niin kuin todennäköisesti oli muokannut näitä päiväkirjamerkintöjä ja ilmeisesti poistanut joitain. Ja niin kuin sitten nykyinen historian professori, silloinen dosentti Martti Turtola kuvaili Ryti-elämäkerrassaan, joka julkaistiin vuonna 1994, siis nimellä Elämä isänmaan puolesta, niin Paasikivellä oli tarve keskustella näiden päiväkirjamerkintöjensä kanssa. Ja sitten usein Paasikiven näissä päiväkirjamerkinnöissä toistui tämä refl, refl. Eli tarkoituksena oli siis pohdiskella näitä asioita. Eli Paasikivellä oli sitten ilmeisesti vähän monimutkainen luonne, että toisaalta hän pohdiskeli, mutta toisaalta hän osasi olla sangen räväkkä ja kova ääninen ja kiivas. Mutta osittain nämä hänen kiukun purkauksensa saattoivat myöskin olla taktiikkaa. Eli hän halusi sillä tavalla osoittaa olevansa niin herra talossa. Ja kirjailija ja toimittaja tuon Pekka Hyvärisen mukaan todennäköisesti sitten, tai hän ainakin väitti, että osittain sen takia, että hän ei ollut kovin kyvykäs Suomen kansallisosakepankin pääjohtajaksi, niin myöskin nämä hänen kiukun purkauksensa vaikuttivat siihen, että jo vuonna 1934 hänet pakotettiin jäämään eläkkeelle. Mutta eivät hänelle sitä työt loppuneet. Sitten hänet valittiin
kokoomuksen puheenjohtajaksi, koska puolue oli kärsinyt katastrofaalisen tappion kesän 1933 eduskuntavaaleissa ja erityisesti sen eduskunnan järjestäytyessä. Eli jo vaaleissa oli mennyt 10 paikkaa ja sitten eduskunnan järjestäytyessä 14 paikkaa lisää, koska nuo 14 kansanedustajaa olivat päättäneet muodostaa isänmaallisen kansanliikkeen eduskuntaryhmän. Paasikivi sitten luotsasi puoluetta lähemmäs poliittista keskustaa ja paalutti rajaa oikeistoon, tai nimenomaan äärioikeistoon päin. Ja nimenomaan Paasikiven tavoitteena oli se, että kokoomus olisi tämmöinen maltillinen, uudistusystävällinen puolue, joka olisi joustavasti yhteistyössä myös poliittisen keskustan kanssa. Vuonna 1936 presidentti Svinhufvud sitten nimitti hänet Suomen suurlähettilääksi tuonne Ruotsiin, jossa virassa hän oli joulukuun alkuun 1939 asti. Hän oli tuossa vaiheessa saanut jo tämän valtioneuvoksen arvon tai arvonimen. Ja häntä pidettiin lukeneisuutensa ja kielitaitonsa perusteella eräänä sellaisena neuvonantajana, ulkopoliittisena neuvonantajana, jota oli syytä kuunnella. No kuten tiedämme, hän oli toiminut todellakin puoli vuotta, siis toukokuusta marraskuun 1918 Suomen pääministerinä. Ja sitten hänet oli korvattu kokoomuksen toisella kokoomuslaisella professori Lauri Ingmanilla. Hän oli toiminut kansanedustajana lyhyen aikaa 1910-luvun alkuvuosina ja sitten suuntautunut pankkialalle. Hän oli siis Helsingin yliopistossa aikanaan opiskellut historiaa, mutta sitten saadakseen varmemmin työtä, niin hän päätti opiskella myöskin lakia ja taloustiedettä, tuo tieto pitää tarkistaa. Mutta siis läpi pitkän elämänsä hän sitten halusi pohtia historiaa eri näkökulmista. Niin kuten 5 vuotta ennen häntä tämä myöhempi säveltäjä Jean Sibelius, tai säveltäjämestari, niin hänkin kävi Hämeenlinnan lyseota. Niin. Joo, tosiaan keisarillisessa Aleksanterin yliopistossa Helsingissä, siis nykyisessä Helsingin yliopistossa, tai sen edeltäjässään valitsi pääaineekseen venäjän kielen ja kirjallisuuden, ja tällä tavalla hän sitten pystyi perehtymään Venäjän klassiseen kulttuuriin ja myöskin venäläiseen ajattelutapaan, mistä oli suurta hyötyä hänelle myöhemmin sitten hänen poliittisella urallaan, erityisesti neuvotteluissa venäläisten kanssa, koska nimenomaan tämän perehtyneisyyden kautta hän oppii joustavasti tulemaan toimeen näiden neuvostoliittolaisten poliitikkojen, diplomaattien ja osin upseerienkin kanssa. Et joitain suomalaisia poliitikkotovereitaan, kuten talvisodan alkuun asti ulkoministerinä yhden aikaa toiminutta Elias Erkkoa, hän sitten välillisesti syytti siitä, että he eivät ymmärtäneet tarpeeksi näitä venäläisiä. He eivät myöskään ymmärtäneet sitten suurten maiden ja pienten maiden jyrkästi eroavaa ulkopoliittista painoarvoa. Tämähän oli yksi hänen pessimistisen ja todellisuuden tajuisen ulkopoliittisen maailman katsomuksensa
ja peruspilareista. Toisin sanoen pienet valtiot, sotilaallisesti heikot valtiot, yleensä olivat selvästi jopa rajustikin periaatteellisempia kansainvälisessä politiikassa kuin suuret valtiot. Pienet valtiot pyrkivät toimimaan ja perustelemaan toimiaansa lain ja oikeuden kannalta, kun taas suuret valtiot, erityisesti niiden johtajat, perustelivat toimintaansa niin sanotun valtion edun kannalta, eli siltä kannalta, mitä niiden johtajat kulloinkin pitivät tarkoituksenmukaisena, mikä sitten tarkoitti sitä, että valitettavan usein kyseiset valtiot syyllistyivät verisiin sotiin, niiden aloittamiseen ja jatkamiseen. Suurvalloilla näin yksinkertaistettuna, pelkistettynä, tämä on tuo lainaus tuon presidentti Koiviston toisesta presidenttikausien muistelmateoksesta, suurvalloilla ei ole moraalia ja pienten maiden pitää tunnustaa tosiasiat ja pysyä tapahtumista syrjässä. Niin, toisinsa, joo. Syksyllä 1891 Paasikivi kävi opiskelu- ja toimittajamatkalla Novgorodissa. Yli puoli vuotta kestänyt ensimmäinen ulkomaanmatka tutustutti hänet toiseen kulttuuriin, siis venäläiseen kulttuuriin, vaikka hän oli edelleen suomalaiskansallinen, kansallismielinen henkilö. Et vaikka hän ei tietenkään voinut hyväksyä läheskään kaikkea Venäjän historiassa, siis hyväksi ja oikeaksi, eikä kulttuurissa, niin Venäjän yhteiskunta ja sitten neuvostoliiton yhteiskunta ja kulttuuri kiinnostivat häntä vanhuudessakin. Hän valmistui filosofian kandidaatiksi toukokuussa 1892. Seuraavana talvena hän sitten päätti parempien työllisyysmahdollisuuksien takia vaihtaa tiedekuntaa, ryhtyi opiskelemaan lakia. Ja osittain sitten alkuvuoden tapahtumat vaikuttivat tähän, koska maaliskuussa 1893 hän oli tavannut ruotsinkielisessä perheessä syntyneen Anna Forsmanin, ja seuraavana kesänä he menivät kihloihin. Ja katsotaanpa nyt. Molempain oikeuksien tohtoriksi hän sitten valmistui vuonna 1901. Hän oli pitkien opintojensa aikana jatkanut käräjäharjoittelua varatuomariarvon saamiseksi ja hankkinut lisätuloja toimivalla Lahden ensimmäisenä yksityisenä asianajajana. Sitten vuoden 1902 alusta lähtien Paasikivi toimi lehtorin viran lisäksi hallinto-oikeuden apulaisena, vaikka yliopistoura sitten jäi kuitenkin verraten lyhyeksi. Vuonna 1903 Helsingin yliopistoon perustettiin poliittisista syistä Venäjän oikeushistorian ja venäläisen valtio-oikeuden professuuri. Jonka tarkoituksena yhdessä Venäjän historian professuurin kanssa oli Suomen lähentäminen Venäjään. Haluttiin siis myöntyväiseltä kannalta suhtautua tähän venäläisyyteen ja miellyttää venäläisiä, että he sitten muuttaisivat suhtautumistaan Suomeen myönteiseksi tai myönteisemmäksi. Yliopiston rehtori Edward Jelt piti Paasikiveä oikeana miehenä virkaan, suunnitteli hänelle vuoden apurahaa, Venäjällä suositettavaa tutkimustyötä varten, mutta hanke raukesi Paasikiven tultua nimitetyksi samana vuonna valtiokonttorin johtoon. Sitten kesäkuussa 1904, kuten tiedämme, aktivisti Eugen Schaumann murhasi tämän itsevaltaisesti Suomea hallinneen kenraalikuvernööri Nikolai Bobrikovin
Ja toisin kuin silloin nuorsuomalainen poliitikko tai tuomari siihen aikaan, Per Evin Svinhufvud, niin Paasikivi tuomitsi tämän teon inhoittavaksi ja törkeäksi rikokseksi. Niin, vuonna 1907 hänet valittiin eduskuntaan ja uudelleen sitten hän toimi eduskunnassa vuosina 1910-13. Hän on kiinnostunut maalaiskysymyksestä, siis torpparien oikeuksista, kunnallisesta äänioikeudesta, silloinhan se perustui vielä maksettuihin veroihin, kieltolaista ja pankkiasioista. Hänet valittiin Jeltin senaattiin valtiovarain-toimituskunnan päälliköksi, eli niin sanotuksi finanssisenaattoriksi elokuussa 1908, nykyään puhuttaisiin valtiovarainministeristä. Hän onnistui saamaan Briteiltä lajissaan sitten viimeiseksi osoittautuneen Venäjän vallan aikaisen valtiolainan. Vuonna 1914 hän sitten siirtyi Kansallisosakepankin pääjohtajaksi. 1920-luvulla hän omisti jo 25 miljoonaa markkaa silloista kovaa rahaa, koska Suomen markkahan oli Britannian punnan kautta sidottu niin sanottuun kultakantaan. Tullessaan KOP:n pääjohtajaksi Paasikivi oli itse sanonut pankin hallintoneuvoston jäsenille, kun täytän 60 vuotta, ajakaa minut menemään, ellen itse älyä lähteä, mutta hän sitten muutti mieltään. 1930-luvun alun lamakautena pankki kärsi pahoja luottotappioita, jolloin hallintoneuvoston neuvostoon muodostunut oppositio auttoi pääjohtajaa lähtemään. Ja lisäksi sitten tämä tieto nyt on kirjailija ja toimittaja Pekka Hyvärisen Kekkoselämäkerrasta Suomen mies. Paasikiven vastustajat olivat sitä mieltä, että hän oli liian usein samaa mieltä kuin edellisenä iltana tai yönä lukemansa kirja. Eli että hänellä ei ollut semmoista vakaata talouspoliittista linjaa. No sitten hän yritti kolmivuotisen suurlähettiläskautensa aikana Ruotsissa vahvistaa Suomen uutta ulkopoliittista suuntausta, eli niin sanottua pohjoismaista puolueettomuussuuntausta. Ja hänellä katsottiin olevan suomalaisista parhaat edellytykset Ruotsin käännyttämiseksi puolustusliittoon Suomen kanssa, koska hänellä oli vanhastaan erinomaiset suhteet Ruotsin johtaviin piireihin kuningashuonetta myöten. Mutta Ruotsissa kuitenkin vuonna 1936 sosiaalidemokraatit olivat taas nousseet valtaan, ja Ruotsin uudet vallanpitäjät eivät tunteneet Paasikiveä eikä Paasikivi heitä. Ja yleisesti ottaen Paasikivi itsekin piti kolmivuotista suurlähettiläskauttaan Ruotsissa enimmäkseen epäonnistuneena. Hän olisi itse loka-marraskuussa 1939 neuvottelussa näistä aluevaihdoista ja rajan tarkistuksistaan Neuvostoliiton diktaattorin Stalinin ja ulkoministeri Molotovin kanssa ollut valmis suurempiin myönnytyksiin kuin taas Suomen presidentti Kallio ja ulkoministeri Erkko, mutta he olivat hänen esimiehiä, he antoivat ohjeet. Tosin hän ei olisi suostunut siirtämään rajaa yhtä kauaksi Leningradista Karjalan kannaksella kuin mitä Stalin ja Molotov vaativat. Hän ei olisi myöskään suostunut rajaa linnoitusten hävittämiseen. Ja hän oli siis epäileväinen, että voisiko Suomi pysyä puolueettomana maana, jossa luopuisi hangosta, jota Neuvostoliitto sitten vaati laivasto tukikohdaksi. Kuten tiedämme, sopimukseen ei päästy ja sitten talvisota syttyi. Ja Rytin ensimmäiseen hallitukseen joulukuun alussa 1939 presidentti Kallio nimitti Paasikiven
salkuttomaksi ministeriksi, eli käytännössä, ja sitten johtamaan tulevia rauhanneuvotteluja, niin kuin hän sitten tekikin. Hän sai talvisodan jälkeen sitten toimia Suomen Neuvostoliiton suurlähettiläänä. Ja sitten hän oli jatkosodan aikana tämmöinen epävirallinen poliittinen neuvonantaja, asiantuntija Rytillä. Hän jo elokuussa 1943 neuvotellessaan Rytin kanssa tämä tieto on siis, jos oikein muistan, se on joko Sakari Virkkusen tästä Rytielämäkerrasta tai sitten Martti Turtolan Rytielämäkerrasta, niin hän jo silloin ilmoitti Rytille, että Suomen pitäisi päästä irti sodasta. Ryti itsekin oli tullut vakuuttuneeksi siihen mennessä, että Saksa tulisi häviämään sodan. Ja sitten korosti sitä, että Suomi oli niin kuin tavallaan pakkotilanteessa. Suomi ei luottanut Neuvostoliittoon, mutta ei voinut välttää neuvotteluja Kremlin kanssa. Ja sitten toisaalta molemmat herrat tiesivät, että Suomella oli tämä epävirallinen sotilasliitto, eli niin sanottu aseveljeys Saksan kanssa, ja Saksa sitten välillä pyrki kiristämään Suomelta ehtoja, saattoi lykätä näitä asetoimituksia ja ruokatoimituksia myös. Kansan mieliala ei ollut valmis sodasta irtautumiseen, niin kuin ei ollutkaan. No, sitten marraskuussa 1944 hän kohosi 26 vuoden tauon jälkeen pääministeriksi, jossa tehtävässään sitten jatkoi niin sanotussa kolmen suuren hallituksessa, eli sosiaalidemokraattien, kommunistien ja kansandemokraattien sekä maalaisliiton hallituksessa huhtikuussa 1945. Marraskuusta lähtien joutui käytännössä hoitamaan presidenttitehtäviä presidentti Mannerheimin ulkomaanmatkan ja sen jälkeen sairasloman takia. Ja maaliskuussa 1946 eduskunta sitten valitsi suurella äänen enemmistöllä poikkeuslain nojalla hänet presidentiksi niin, että ei useiksi kuukausiksi jäisi presidenttipaikka muodollisesti tyhjäksi. 159 kansanedustaja äänesti Paasikiveä, 14 äänesti entistä presidentti Ståhlbergia, joka oli kannattanut tavallisia presidentinvaaleja. Loput sitten joko pidättyivät äänestyksestä tai olivat poissa. Paasikivi oli sitten joustava. Paasikivi nimitti presidenttikautensa ensimmäiseksi pääministeriksi kansandemokraatti Mauno Pekkalan, mutta sitten huhtikuussa 1948 olleiden levinneiden vallankaappaushuhujen ja sitten sisäministeri Leinon erottamisen jälkeen, joka tapahtui toukokuussa 1948, siis oli tämä parinkymmenen vangin ryhmä, josta useat olivat itse asiassa Suomen kansalaisia, loput olivat sitten pakolaispassilla Suomessa oleskelleita itäkarjalaisia ja muita Suomen sukuisia sotilaita, niin tosiaan tämä Leino oli heidät pidätyttänyt, heidät oltiin viety Neuvostoliitto, jossa sitten heitä kohdeltiin huonosti, ja eduskunta antoi Leinolle epäluottamuslauseen tämän johdosta, ja Leino sitten jouduttiin siis erottamaan, koska hän ei itse vapaaehtoisesti eronnut. Niin heinäkuun alussa 1948 pidettiin eduskuntavaalit, jossa erityisesti Maalaisliitto sai suuren voiton, myöskin sosiaalidemokraatit ja kokoomus voittivat paikkoja, kun taas kommunistit ja kansandemokraatit kärsivät suuren tappion, jonka takia sitten Paasikivi nimitti tämän
Karl August Fagerholmin johtaman sosiaalidemokraattisen vähemmistöhallituksen. Sitä sitten seurasivat Kekkosen neljä hallitusta vuosina 1950-53 sitten tämän vapaamielisen tuomiojan niin sanottu asiantuntijahallitus, keskusta oikeistolainen vähemmistöhallitus ja sitten Törngrenin hallitus ja sitten vielä Kekkosen viides hallitus. Paasikivi, joka ei pitänyt pohjimmiltaan tasavallasta, vaan kannatti kansanvaltaista kuningaskuntaa, olisi halunnut tulla valituksi poikkeuslailla presidentiksi vuonna 1950, ja tämä hanke oli vähällä mennä läpi eduskunnassa, mutta sitten hänen epävirallisena neuvonantajanaan toiminut vankka tasavaltalainen entinen presidentti Ståhlberg sanoi, että Suomen kansa ei ansaitsisi todellakaan itsenäistä kansanvaltaista valtiota, jossa ei viitsisi ja jaksaisi kerran kuudessa vuodessa valita itselleen presidenttiä. Se sai sitten Paasikiven suostumaan ehdokkaaksi ja hänet valittiin selvällä äänten enemmistöllä uudelleen presidentiksi. Paasikivi sitten armahti lokakuusta 1947 toukokuun 1949 asti nämä kahdeksan sotasyyllistä. Paasikiven toisella presidenttikaudella Suomi sai myönteistä kansainvälistä julkisuutta. Vuonna 1952 muhoslainen neito, Armi Kuusala valittiin Miss Universumiksi ja Helsingissä pidettiin kesäolympialaiset. Ja sitten vuonna 1955 Suomi sai liittyä sekä Yhdistyneisiin kansakuntiin että Pohjoismaiden neuvostoon. Ja samana syksynä Paasikivi ja Kekkonen kävivät Moskovassa ja Neuvostoliiton poliittiset johtajat suostuivat siihen, että Porkkala sitten luovutettiin Suomelle tammikuussa 1956 sopivasti presidentinvaalien aikaan. Noiden presidentinvaalien, siis vuoden 1956 presidentinvaalien lähestyessä Paasikivi ei ollut virallisesti suostunut ehdokkaaksi, mutta ei ollut myöskään kieltäytynyt siitä. Hänen kantansa oli se, minkä hän ilmaisi kesäkuussa 1955 Neuvostoliiton Suomen suurlähettiläälle Lebedjeville, eli että jos hyvin yleisesti häntä pyydettäisiin jatkamaan presidenttinä, niin hän kokisi olevansa siveellisesti velvollinen sitten jatkamaan isänmaan palvelusta, mutta hän ei aikoisi siinäkään tapauksessa käydä vaalikampanjaa. Toisaalta hän halusi jäädä jo eläkkeelle toisen presidenttikautensa lopussa. Olihan hän jo keskustelun aikaan 84-vuotias. Siinä marraskuussa hän täytti 85 vuotta ja hän sitten lisäsi, että Kekkonen oli hänen ehdokkaansa. Kekkosta hän piti kyvykkäänä ja Suomen kannalta tärkeänä poliitikkona, joskin hän arvosteli tämän elämäntapaa ja moraalia, esimerkiksi sitä, että Kekkosella oli naissuhteita, kuten leskirouva tämän Anne-Marie Snellmanin kanssa noina vuosina, ja että hän välillä joi liikaa alkoholia, ja myöskin, että hän oli kiero joskus. Ja sitten elokuussa 1955, kun Kekkonen todennäköisesti, ainakin professori Tuomo Polvisen Paasikiven erään elämäkerturin mukaan, ei täysin vakavissaan, ehdotti uutta poikkeuslakia, jolla Paasikivi olisi voitu valittaa vielä kolmannelle presidenttikaudelle, niin Paasikivi sanoi suostuvansa siihen, mutta ilmoitti, että en jaksaisi enää pari vuotta jatkaa presidenttinä. No sitten tammikuussa 1956 pidettiin valitsijamiesvaalit. Maalaisliitto sai eniten valitsijamiehiä, eli 88, sosiaalidemokraatit toiseksi eniten 72. Ja sitten vapaamieliset ja kokoomus 57, kommunistit ja kansandemokraatit 56, ruotsalainen kansanpuolue 20 ja kansanpuolue eli liberaalit
7. Paasikiviä vihdoinkin viimein pyysi kokoomuksen Ahmavaara 15. helmikuuta 1956 kokoomuksen vapaamielisten ruotsalaisen kansanpuolueen ja kansanpuolueen presidenttiehdokkaaksi. Paasikivi ymmärrettävän närkästyneenä kysyi, miksi minä en silloin kelvannut, kun Kekkonen ehdotti poikkeuslakia. Ensin hän edellytti, että 2/3 valitsijamiehistä piti kannattaa häntä, sitten sitä, että huomattavan osan maalaisliiton valitsijamiehistä piti kannattaa, sitten hän ilmeisesti luopui tästä ehdosta. No kuten tiedetään, hän ei saanut yhtään kannatusta toisessa äänestyksessä maalaisliitolta, sosiaalidemokraateilta eikä edes kommunisteilta ja kansandemokraateilta. Hän sai 84 ääntä, mikä ei riittänyt kolmanteen äänestykseen. Hän itse suuttui tästä tapahtumasta niin, että hän 2 päivää myöhemmin kielsi antaneensa virallisen suostumuksen, tai siis suostumuksensa ehdokkuudelleen. Tosiasiassa hän oli antanut ehdollisesti, mutta hänen ehtoja ei joko pystytty täyttämään tai haluttu täyttää. Siitä hän kuitenkin oli iloinen, että hänen seuraajaehdokkaistaan, hänen mielestään parhain, eli Kekkonen tuli valituksi. Maaliskuussa 1956 hän sitten jäi eläkkeelle presidentin virasta toimittuaan siinä 10 vuotta. Elämänsä loppukuukaudet hän käytti lukemiseen ja muistiinpanojensa läpikäymiseen. Hänen muistelmateoksistaan 2 oli jo melkein valmiita hänen kuollessaan sydänkohtaukseen helsinkiläisessä Salus, eli terveysyksityissairaalassa, joulukuun 14. päivänä 1956. Alle 2 kuukautta aikaisemmin, eli lokakuun viimeisellä viikolla, oli kuollut entinen presidentti Ryti. Ja sen jälkeen sitten 25 vuoteen Suomessa ei ollut elossa olevaa entistä tasavallan presidenttiä. No niin, Paasikivestä vielä muuta ilmoitettavaa. Hän oli 2 naimisissa. Ensimmäisen kerran Tääpä katsoa. Anna Matilda Forsmanin kanssa vuosina 1897-1931 heille syntyi 4 lasta, pojat Juho ja Varma ja sitten tyttäret Annikki ja Vellamo. Näistä ainoastaan Vellamo oli enää elossa, kun Paasikivi kuoli. Vellamonkin kuoli jo vuonna 1966. Ja kuulemma Paasikivi oli professori Polvisen mukaan ankara ja vaativa isä, että vaikka nämä lapset kyllä menestyivät elämässään. Annikkikin kouluttautui arkkitehdiksi, mikä oli 1900-luvun alkupuolella suomalaisella naisella sangen harvinainen ammatti, niin hän oli sangen vaativa, eikä erityisemmin rohkaissut eikä lohduttanut lapsia ja myöskin piti kovaa ruumiillista kuria. Paasikiven toinen avioliitto Alli Valveen kanssa vuosina 1934-1956 oli sitten lapseton. Paasikivillä on ollut melko hyvä jälkimaine. Häntä on pidetty semmoisena lujana valtiomiehenä, ulkopolitiikan ja historian asiantuntijana, vaikka sitten jotkut ovat syyttäneet häntä jälkiviisaudesta ja myöskin liiallisesta pessimismistä ja kovuudesta. Joka tapauksessa hänen ulkopoliittinen linjansa, joka tähtäsi siihen, että Suomella olisi hyvät suhteet niin länteen ja itään kuin itäänkin, ja erityisesti Neuvostoliittoon, niin sitä on pidetty Suomen ulkopolitiikan jatkuvuuden ja vakauden kannalta tärkeänä. Ja Kekkonenhan sitten syvensi sitä ja lisäämällä sitten uskon siihen, että Suomenkin kaltaiset
pienet maat voivat toimia kansainvälisessä politiikassa näiden suurten maiden ristiriitojen sovittelijana. Ja sitten puhuttiin Paasikiven Kekkosen linjasta.